Oikein loistavaa sunnuntaita kaikille. Ja täällä kasarmin lämmössä taas ollaan. Mä olin tosiaan metsässä tuossa armeijasta. Ja nyt tänään me puhutaan hieman jalkapallosta. Ja varmasti moni tietää, että tiistai- ja keskiviikon aikana pelattiin Mestarien liigan neljännesvälieräotteluita. Ja tässä alkuviikolla mä tein itse asiassa tommosen pienet viikkaukset näistä otteluista, että miten ne tulee päättymään. Ja tälleen Barsa-fanina ei mennyt kauhean hyvin, voisiko näin sanoa. Ei mennyt niin kuin Strömsössä. Ja mä itse en nähnyt tätä peliä. Niin hullulta kuin se kuulostaakin. Syy, miksi mä en tätä peliä nähnyt, on se, että niin kuin sanoin, me oltiin tosiaan siellä metsässä. Ja me päästiin tyyli joskus 10 aikaa telttaan silloin. Matsi siis alkoi tiistaina 10:00. Ja sit siinä kävi niin, että mulla ei toimi siellä netti siellä teltassa, koska siinä on, no mä en selitä sen enempää, miksi se siellä toimi kauhean hyvin. Ja sit mulla oli vielä niinku ihan järjettömän, vähän sellainen flunssainen fiilis ja sitten väsy. Ihan puhtaasti väsy. Mä en meinannut pysyä enää, niinku silmät ei meinannut pysyä kiinni. Ja tai auki, anteeksi, meinas mennä kiinni koko ajan. Ja sit mulla oli sitten parin tunnin päästä vielä kipinä vuoro, eli piti ulkona vaan päivystellä. Et lopputulema oli se, että mä en sitä peliä nähnyt. Sain kyllä yöllä tietää tuloksen ja voin sanoa, että se ei piristänyt mieltä se tulos se. Eli PSG voitti siis 4-1 Barsan vieraissa. Toki täytyy nyt muistaa, että katsojia ei ole, joten nämä vieraskotipeli, ne menee aika lailla niin kuin sekaisin. Se ei ole käytännössä enää hirveästi merkitystä, onko koti vai vieraspeli. Totta kai sillä on siinä mielessä merkitystä, että esim. Jos Barsa voittaisi nyt PSG vieraisi 3-0, PSG menisi silti jatkoon, koska PSGllä on 4 vierasmaalia. Siinä mielessä on äärimmäisen tärkeä. Ja totta kai se, että pelaa omalla kotistadionilla, onhan siinä se oma fiilis, vaikka niitä katsojia ei olisikaan. Puhutaan vähän lisää tuosta matsista, koska mä en olisi halunnut, että se päättyisi noin. Olihan toi niin kuin ehkä huonoin tulos, mitä vaan mahdollista. Siis 1-4. Kaikista pahinta tässä ehkä on se, että Barsa meni vielä Messin rankkarilla 27 minuutin kohdalla johtoon. Eli me kustiin tää homma kyllä niin pahasti, kun vaan homma voi kusta. Pallohallinta oli meillä, siinä mielessä peli oli niinku, ei tullut niinku, siis 4-1 tulos ei ehkä ihan kuvaa sitä, että Barsakin olisi hyvin voinut tehdä enemmän maaleja. Mutta tällä kertaa nallekarkit ei niin sanotusti mennyt tasan. Kylian Mbappé. Siinä on pelaaja, joka on siinä on niinku tulevaisuus jalkapallossa. Nuori äijä, voittanut nyt jo MM-kisat, voittanut vaikka mitä, ja aivan varmasti tulee urallaan vielä voittamaan muun muassa Mestarien liigan, ellei niitä, tai uskon, että monta Mestarien liigaa. Iski siis hattutempun Barsan verkkoon 32, 65 ja 85 minuutin kohdilla. Tuohon väliin Moise Keane pisti 70 minuutin kohdalla 3-1 maalin. Ja voin kyllä sanoa, että tulos kokonaisuudessaan, se pisti kyllä masentaa silloin yöllä, kun mä olin teltassa. Mä sain tietää yhdeltä meidän tupalaiselta, että se oli saanut niin kuin yhteyden nettiin ja sitten se sanoi sen tuloksen. Ja siinä meni hetken silleen, että se oli hyvä, kun se kysyi, että haluatko sä edes tietää, mikä se tulos on. Ja mä sanoin, että no sano nyt vaan, sitten 4-1 PSG:lle. Kyllä se tuntui täällä. Pahalta, koska tämä saattaa olla viimeinen kausi Messille Barsassa. Viimeinen kausi ehkä. Tämä saattaa olla viimeinen ottelu Camp Noulla Messille. Ja nyt kun sen sanookin pelkästään ääneen, siitä tulee heti semmoinen tavallaan vähän huono fiilis, koska niinku itse on ollut Barsa ja Messi-fani niin kauan. Mä en todellakaan halua, että Messi lähtisi. Just nyt niin kuin viimeinen Camp Nou-ottelu Mestarien liigassa oli tällainen. 4-1 tappio PSG:lle, niin eihän se ole niin kuin oikeasti kivaa. Toki on vielä toinen osaottelu ja se pelataan, koska se pelattiinkaan. Mä tsekkaan tuosta. Se on 10. maaliskuuta. Eli aikaa siihen on vielä. Siihen on aikaa. Mutta sitä varten täytyy saada paljon parannusta vielä niin kuin oikeasti, koska tällä pelillä me ei tulla pääsemään jatkoon. Meidän pitää voittaa, no jos Barsa johtaisi 4-1, mentäisi jatkoajalle. Barsa voisi mennä jatkoon 4-0 voitolla, 5-2
6-3. Ymmärrätte. 3 maalin ero. Mutta siis vieraissahan toi ihan hullua tehdä noin monta maalia, joten äärimmäisen epätodennäköistä. Voi olla, että 10.3. me nähdään Messi viimeinen Mestarien liigaottelu Barcelonan paidassa. Ei kiva, ei kiva. Katsotaan vähän noita muitakin otteluita, ettei puhuta pelkästään tuosta yhdestä ja samasta. Liverpool voitti vieraissa RB Leipzigin 2-0. Ja mä ehkä jotenkin odotin Leipzigilta vähän parempaa esitystä, koska 2-0 vieraissa, se on aika selkeä. Se on aika selkeä peli. Liverpool tulee menemään tästä otteluparista jatkoon. Ei epäilystäkään. Sevilla hävisi kotona Dortmundille 2-3. Erling Braut Haaland jälleen iskussa tehden 2 maalia. Sinänsä jännä, koska Sevillahan meni 7 minuutin kohdalla johtoon. Sen jälkeen Dortmund toki teki 3 maalia ja vielä Sevilla pääsi sitten 84 minuutin kohdalla Luke de Jongin maalilla kaventamaan 3-2. Mä veikkaan, että tästä tulee tosi mielenkiintoinen toinen ottelu. Tämä ei missään nimessä ole vielä selkeä. Sevilla oli kokonaisuudessaan ihan hyvä tässä ottelussa, vaikka hävisikin, joten tämä ei ole kivien hakattu tämä ottelu. Tästä tulee jännittävä ottelu pari. No sitten, Porto pisteli aika pahasti Juventuksen pakettiin, nimittäin voitti kotonaan 2-1. Kyllä mulla silti on edelleen luottoa siihen, että Juventus saa käännettyä tämän ottelun oman edun mukaiseksi, koska jos nyt miettii, Juvella kuitenkin on Ronaldo. Ja Rolle on, oli mitä mieltä tahansa tästä pelaajasta, vaikka mäkin olen Messi-fani, mä en ole aina niin kuin ehkä antanut tarpeeksi arvostusta Rollelle, mitä voisi antaa. Mutta munkin täytyy silti myöntää, että Rolle on kyllä voittaja. Se on voittaja luonne, se osaa hoitaa tämmöiset matsit hyvin. Jos Juventus on tavallaan alta vastaava tai tappioasemassa, niin yleisesti Rolle on se, joka astuu esiin. Mutta onko Juventus kokonaisuudessaan joukkueena tarpeeksi hyvä, että se saa tavallaan, koska yksi pelaaja, näin se vaan on, yksi pelaaja ei voi tehdä kaikkea. Se on huomattu Juventuksessa. Mitäkään sieltä tapahtuu? Voi olla, että mun täytyy lopettaa tämä video kohta. Meidän joukkue huudettiin. Ottakaa. Onko kellään purukahvia? Mitä pieniä paketteja? Purukahvia. Ei mitään ajua. Purukahvia. Joo, mä kuulin. Sitten kun tää video vie, niin kun tää tulee kaikki putkeen, koska mä en voi tätä nyt leikata tää. Ja se voi tulla ihan hauska tämä väliklippi. Okei, jatketaan. Semmonen. Mä ajattelin, että jotain pahaa sieltä tuosta, mutta ei sentään. Niin, mitä mä olin sanomassa? Me ollaan huomattu Juventuksesta ja Barsasta sen, että yksi pelaaja ei voi ratkota pelkästään otteluita, varsinkin tämmöisiä suuria Mestarien liigamatseja. Rolle ei voi olla koko joukkue, Messi ei voi olla koko joukkue. Vaikka Messi tekisi kaikkeensa Barsan vuoksi, siellä täytyisi muidenkin, niin kuin oikein, se täytyisi pelata joukkueena. Ja se on unohtunut Barsalta viimeisten vuosien aikana täysin. Silloin kun oli Messi, Iniesta, Xavit, homma toimi niin hyvin, mutta enää. Ei niinkään. Mitäs muita otteluita vielä oli? Ei muuta. Seuraavat ottelut pelataan 2 päivän päästä tiistaina 23. päivä ja silloin meillä on muun muassa Atletico Madrid Chelsea ja Lazio Bayern München. Keskiviikkona pelataan Atalanta Real Madrid ja Mönchengladbach Manchester City, joten mielenkiintoisia otteluita ensi viikolla. Ja todennäköisesti mäkin pääsen niitä nyt katselemaan, koska olen täällä kasarmilla enkä metsässä, joten täällä niitä voi ainakin puoli ajan voisi katsoa. En tiedä, ehkä untakin tarvii, joten ehkä se ei ole hyvä juttu katsoa kokonaan näitä matseja. Katsotaan nyt, mitä mä keksin. Ei mitään, hei. Jos jaksoitte katsoa tätä videota tähän saakka, tuosta pienestä välikohtauksesta huolimatta, arvostan sitä äärimmäisen paljon. Me nähdään huomenna uuden videon parissa. Ei mitään käsitystä, mitä tulee, mitä sieltä tulee. Itse asiassa mä voin katsoa tuosta vihosta nopeasti. Mä voin teille paljastaa pieni sneak peek huomisesta. Mikäs päivä huomenna on? Maanantai 22. FIFA 21 Inhokki Food Draft. Miltä kuulostaa? Kuulostaa ihan hyvältä, eikö kuulostakin? Eli siisti Food Draft tulossa, joten sitä kannattaa odottaa. Nähdään huomenna, pitäkää lippu korkealla, pistäkää ilmoitukset päälle, että koskaan missään muuta uutta videoa. Ja näin. Se on moro.